Tervehdys, mun nimi on Juha Korhonen ja tervetuloa mun YouTube-kanavalle. Tällä kertaa aiheena olisi tämmönen enkeli-ihmisiin liittyvä. Eli minkälaista täällä maapallolla on mahdollisesti elämä enkeli-ihmisenä. Ja sitten myös siitä, että minkälaisia tämmöiset enkeli-ihmiset on, mistä voisi tunnistaa, mistä sä voisit tunnistaa itsesi, jos olisit tämmönen enkeli-ihminen. Eli lähdetään alusta liikkeelle. Mä sanoisin näin, että enkeli-ihmisellä on tiettyjä erityispiirteitä. Mä itse tunnistan myös itsessäni tiettyjä enkelipiirteitä tai enkelitaustaisen olennon piirteitä. Mulla on hyvin monitaustainen tää mun historia. Mä oon elänyt tähteläisenä ja mulla on myös luontohenkitaustaa ja sen lisäksi sitten olen havainnut tämmöisen erikoisen jutun, että mulla on siellä taustalla myös enkelitaustaa. Me ollaan tämmöisiä hybrideitä monesti. Me ollaan eletty täällä maailmassa eri olomuodoissa, eri tasoilla, erilaisissa olentomuodoissa. Ja yksi semmoinen olentomuoto on todellakin enkelitaustaiset. Eli on saattanut syntyä tuolta taivasmaailmasta tänne suoraan ilman mitään väliportaita. Ja se on yksi semmoinen, mitä vaikkapa maapallolla joillakin ihmisillä on, että he on tullut suoraan sieltä erilaisista enkelikunnista tai sitten ihan vaan vielä korkeimmista kuin tavallisista enkelikunnista. Tänne maapallolle on ilmestynyt myös tämmöisiä kolmesta korkeimmasta enkelihierarkiasta, eli serafeista, kerubeista ja tronoenkeleistä. Ja nämä tämmöiset olennot tai energiat, enkelit, ne on semmoisia erittäin herkällä, korkealla energialla viritettyjä henkilöitä, joilla sitten tämä ihmiselämä voi olla hieman haastavaa nimenomaan sen herkkyyden kautta ja sitten myös erittäin tämmöisen niin kuin vähän erilaisen energian kuin me monet täällä maapallolla. Eli heillä on jo valmiiksi tuolla sisällä rakennettuna tämmöisiä ajatuksia siitä, miten maailma pitäisi olla vain energiaa, että se ei ole tämmöistä fyysistä ja se mahdottuminen tänne aineeseen niin sanotusti, niin se voi vähän ottaa aikaa. Ja se, miksi se ottaa aikaa, johtuu siitä tosiaan, että nämä enkelitaustaiset on tullut niin korkeasta värähtelystä siitä valo- ja rakkauden maailmasta, että sieltä tänne tuleminen on hieman, ei ole niin yksinkertaista. Se on paljon ohuempaa ja korkeammin värähtelevää energiaa ja sitten kun tullaan tänne tosi raskaisiin ja vaikeisiin olosuhteisiin, niin sitten tuleekin niin sanottu tenkkapoo, jos sanotaan ruotsalaisittain. Eli mun mielestä on tärkeää tajuta itsessään, jos löydät tämmöisiä piirteitä, että sä oot herkkä ja sulla on myös ajatuksia siitä, että sä haluaisit keskittyä todella paljon vaan niihin korkeisiin värähtelyihin, ei niinkään struktuureihin, muotoihin, vaan tämmöiseen vaan olemisen energiaan. Se voi olla myös sulla elämänläksynä ja haasteena, että sä pystyt vain olemaan täällä aineessa, vaikka täällä pitäisi tehdäkin asioita, mutta samalla opetella sitä, mitä on kuitenkin tekeminen myös. Eli luominen täällä maailmassa, että ei vaan keskity pelkästään siihen olemiseen ja lillutteluun. Se on aika helppoa henkilö-ihmiselle, mutta samaan aikaan myös sitten tämä elämän vaatimukset täällä usein on niin, että on pakko tehdä töitä tai on syntynyt semmoiseen elämänpiiriin, missä on tämä niin sanottu tekemisen harha, eli pakko tehdä, pakko luoda, pakko mennä vaan ja höyry päällä niin kauan kunnes henki ei enää pihise. Sehän se periaatteessa on 1900-luvulla ja vielä 2000-luvun ihan alkupuolellakin syntyneillä helposti semmoinen homma, mutta 2000-luvun, 2010-luvulla syntyneillä ihmisillä tänne maapallolle on vähän jo eri tausta, on vähän eri näkökulma tähän kaikkeen. Enää se suorittaminen ei ole siinä pääosassa, vaan enemmänkin se, että olemisen kautta luodaan. Eli ollaan ensin ja luodaan sitten.
se on meille myös 1900-luvun ihmisille ja meille, jotka olemme tottuneet tekemään, työstämään asioita paljon ja tekee asioita eteen paljon työtä, niin se on meille vähän haastava asia ja semmoinen, sanoisinko myös, se on myös punainen vaate siinä mielessä, jos meidän omat lapset esimerkiksi kuuluu tähän kategoriaan, että hän haluaa vain olla ja lillutella, niin se voi olla vähän vaikea meille ihmisille, jotka on tottunut tekemään töitä. Mutta toisaalta sitten tämmöiset lapset ja tämmöiset aikuisetkin, jotka meidän elämänpiiriin tulee, he opettaa meille erittäin tärkeitä pointteja siitä, että meidän pitäisi opetella luomaan uudella tavalla. Nyt me ollaan luotu niin, että me lähdetään suoraan kuokkaa kädessä tuonne pellolle kuokkimaan, eli suoraan töihin miettimättä, suunnittelematta sitä etukäteen kenties. Ja nimenomaan niin, että me ensin tehdään ja sitten vasta ollaan. Että sen tekemisen kautta me ansaittaisiin jotakin niin kuin sitä olemista ja huilaamista. Ja kun se menee juuri toisinpäin, meidän kannattaisi luoda niin päin, että ensin ollaan ja sitten vasta mennään tekemään. Siinä tulee monta etua. Siinä yksi iso etu on siitä se, että kun me ollaan etukäteen annettu se asian muhia meidän sisällä, mitenkä tuo kyseinen homma tulisi tehdä. Ja samalla me levätään ja sitten kun me tehdään se ja luodaan se joku asia, siitä tulee paljon hienommin. Se tapahtuu paljon nopeammin, helpommin ja keveemmin, eikö niin? Eli tässä meillä ehkä vielä on meillä suorittamisen maailman ihmisillä vielä opeteltavaa enkeli-ihmisiltä. Eli enkeli-ihmisten taustaiset tai enkelitaustaiset ihmiset, heillä on tämä sisäänrakennettu tämä luomisen kaava oikein päin. Mutta siinä on tosiaan se heikkous myös sitten tämmöisellä enkeli-ihmisellä, että heillä puuttuu usein se kokemus tästä fyysisestä, usein kokemus myös siitä tekemisestä ja se joudutaan sitten käymään karulla tavalla läpi myös täällä aineessa, koska täällä joutuu myös joskus tekemään jotain. Täällä ei ihan selviä pelkällä vaan olemisella. Ja tämä on semmoinen mun mielestä aika tyypillinen piirre enkeli-ihmisiltä. Mutta enkeli-ihmisillä on myös toinen tämmöinen merkittävä piirre ja se on se jaksaminen. Eli enkelit on tottunut olemaan korkeissa energioissa. Niillä on aina ollut korkeat energiat ympärillä, rakkaudelliset energiat. Mutta täällä saattaa tulla vastaan inhottavia ihmisiä, täällä voi tulla vastaan negatiivisia energioita. Ja se sitten haastaa enkeli-ihmistä todella paljon sopeutumaan näihin mataliin värähtelyihin, voisiko sanoa huonoihin energioihin. Ja niissä energioissa kuitenkin toimimaan normaalisti ja toimimaan niin kuin arjessa kaikissa. Ja se haastaa. Ja se sitten myös tuo tämmöisen puolen, että se sosiaalinen jaksaminen voi tulla aika nopeasti vastaan. Eli tämmöinen ihminen, joka on enkeli-ihminen, voi olla tosi sosiaalinen, mutta sitten se semmoinen jaksamisen kynnys tulee yhtäkkiä vastaan ja tulee iso romahdus. Ja sitten joutuu huilaamaan päivän pari, että jaksaa taas olla ihmisten kanssa tekemisissä. Ja meillä on tavallaan vaikeita tietysti, on sitten kyseessä, että olet työnantaja tai olet jossakin esimiehenä ja tämmöinen työntekijä tulee vaikka kohdalle, niin se on tosi vaikea käsittää, että tämmöistäkin voisi olla. Mä uskon, että tässä viimeisessä 10 vuodessa on kuitenkin aika paljon työelämä muuttunut ja mitä on kuunnellut vaikka ravintola-alaa, jossa mä itse olen ollut nuo viimeiset vuodet ravintola- ja palvelualalla ennen kuin mä ryhdyin yrittäjäksi, niin ne vuodet, niin musta tuntuu, että siinä alkoi tulla ihmisiä, jotka on jo tätä uudella energialla tulleita ihmisiä. Ja nykyään kun mä kuuntelen mun ystävien kertomusta siitä, minkälaista se ravintolamaailma nyt on, niin siellä on tullut paljon ihmisiä, jotka ei halua tehdä kuin ehkä 4 tuntia päivässä töitä. Ja tämä on just se pointti. Nyt ollaan menossa siihen, että ollaan enemmän ja tehdään. Ja kun tehdään, niin sitten me pystytään tekemään se suorittamaan tai mitä nyt halutaan sanoa. Se oma vuoromme, omaa leiviskämme paljon paremmin. Ja tämä on se lahja tavallaan, mitä me voidaan saada enkeli-ihmisiltä, että ei meidän muidenkaan tarvitse täällä raataa sen enemmän. Olisi ehkä
yhteiskunta olisi erinäköinen ja vähän outo meidän näkökulmasta, että jokaisella olisikin töitä. Että jokainen, tai meistä jokainen tekisi vain tietyn määrän töitä, ei sitä 80 tuntia. Mäkin lähdin tähän maailmaan, niin mä olin syntynyt yrittäjäperheeseen, niin se oli se, että kun veljet ja isä ja muut teki paljon töitä, niin mä yritin tehdä kans perässä. Ja tämmöisenä vähän, sanotaan sosiaalisesti kuitenkin vähävoimaisena. En ole koskaan ollut semmoinen niin jaksava sosiaalisesti aina, vaikka mä saatan olla hyvin ulospäin suuntautunut, mutta tosiaan se putoaminen siitä jaksamisen rajalta niin on monesti semmoinen, mikä vaikuttaa aika paljon. Mutta tässä esimerkkejä siitä jaksamisesta. Jos ajattelet, että sullakin on niitä jaksamisen haasteita, sä oot kyllä sosiaalinen, mutta ne jaksamisen haasteet on selvästi niitä puolia, mitkä sulla täällä vaikeuttaa elämää maapallolla, niin sä saattaisit olla enkeli-ihminen. Tietysti luontohenkitaustaisella voi olla vähän samantyyppistä ja se voi olla sitten vielä enemmän introverttiuteen liittyvää, mutta ei mennä siihen sen enempää. Eli tämmöisiä asioita mä oon löytänyt sieltä enkeli-ihmisen taustalta. Ja toinen, tai kolmas asia ehkä sen jaksamisen ja muun oheen, niin mä sanoisin, että enkeli-ihmisellä ehkä tämmöinen vielä silmiinpistävämpi tämmöinen niin kuin sosiaalisesti myös on tämmöinen tunteen kautta eläminen. Eli sosiaalinen käyttäytymismalli, missä tavallaan ollaan hyvin silleen, että ihanaa, voi ei, mahtavaa. Ja eletään tavallaan sen tunteen kautta. Silloin se on myös tavallaan osaltaan paljon enemmän rasittavaa, kun me käytetään paljon enemmän sydänsakraa silloin luomiseen. Ja enkeli-ihmiset muutenkin ajattelee asiat tunteen kautta. Ja nyt kun se tunteen kautta eläminen on tosi voimakasta, niin se vie paljon energiaa myös. Jos ihan tavallinen ajattelu ja tämmöinen, miten mä sanoisin, ajattelu ja pohtiminen ja pähkäileminen ja asioiden pelkääminen vie paljon energiaa, niin yksi mikä vie todella paljon on nimenomaan tämä tunteen kautta eläminen. Se on myös sitten aika tyypillistä enkeli-ihmiselle. Mitä sitten, jos ajatellaan näitä ammatteja tai muita, mihinkä enkeli-ihminen saattaisi joutua? No, ensimmäisenä tulee totta kai mieleen tämmöinen, mikä liittyy tähän tämmöisen positiivisen, hyvän, parantavan energian tuomiseen, on se, että tämmöinen henkilö saattaa ruveta enkeliopettajaksi tai enkelihoitajaksi tai jotain. Heidän nimet ja nimitykset myös on paljon tämmöisiä enkeleihin ja korkeisiin energioihin liittyviä ja ollaan hyvin, sanotaan abstraktissa maailmassa. Se ehkä kuvaa tätä ammattia, mihinkä henkilö voi mennä. Tämmöinen henkilö voi olla myös innovaattorina jossain ja tuo upeita, hienoja ajatuksia. Se on sitten eri asia, että olisiko joku muu ihminen, joka toisi sen käytäntöön. Eli tämmöisellä enkeli-ihmisellä myös se käytännön taito ja se elämisen taito sillä käytännössä yrittäjänä tai työntekijänä ei ole ihan samaa laatua kuin vaikka tavallisella ihmisellä, joka on mennyt tämmöisen eläinkunta, kivikunta, kasvikunta jutun ennen tänne tuloa. Ja tämmöinen enkeli-ihminen tuo meille niitä juttuja, mihin meidän pitäisi keskittyä siellä meidän henkisessä kehityksessä, siellä meidän ultimaattisessa henkisessä kehityksessä, eli positiivisuuteen, lapsenomaisuuteen, rakkauteen. Kaikki on rakkautta ja enkelit kyllä järjestää ja siinä on paljon tämmöistä näin, että siinä luotetaan tosi paljon siihen elämään ja luotetaan siihen pyyteettömän rakkauden ja enkelien kaikkivoipaisuuteen ja se tavallaan on hyvin tyypillistä enkeli-ihmiselle. Semmoinen kehittynyt enkeli-ihminen pystyy tuomaan taiteen tai sanojen kautta lohtua, toivoa, uskoa elämään. Se on tosi tyypillistä enkeli-ihmisille. Ja kyllä maailma olisi tylsä ilman enkeli-ihmisiä. Tämä olisi hirvittävän rationaali ja ääliömäinen tämä maailma, jos meillä ei olisi täällä yhtään enkeli-ihmisiä täällä joukossa. Eli
Tässä nyt ehkä 3 semmoista pääpiirrettä, mitä mä ajattelisin. Taiteellisuus voi olla luonnonhenkienkin ilmiö, mutta kyllä se aika paljon liittyy siihen sun enkelitaustaan, tai voihan tähteläissäkin olla taiteilijoita, en sitä sano. Mutta silloin se enemmän viittaa siihen, että on tämmöinen hybridi, eli on monenlainen tausta siellä sun sielun tai olennon historiassa, missä muodossa ikinä oletkaan inkarnoitunut maan päälle ja muille planeetoille, Venukselle, meidän lähitähdistöihin tai mihinkä tahansa. Tai meidän linnunratagalaksille tai muille lähigalakseille. Mutta joka tapauksessa tämmöisiä asioita mä löysin itsestäni ja myös ihmisistä, joita mä oon törmännyt, tämmöisiä selvästi enkeli-ihmisiä, minkälaisia luonteenpiirteitä heillä saattaa olla tai minkälaisia sudenkuoppia heidän elämässään on. Että ehkä ne positiiviset puolet on tosiaan siinä positiivisuudessa, iloisuudessa, energiassa, mitä tuo, mutta sitten ehkä se haastava puoli on se systemaattisuus, aikataulujen pitäminen tai ylipäätänsä tämä niin kuin maakoulu, eli elää täällä aineessa maapallolla, näillä maapallon ja ihmisten rutiineissa, ihmisten vaatimuksissa. Se voi olla aika haastavaa enkeli-ihmiselle. Mutta se myös on meille kaikille ilo, että täällä joukossa on myös enkeli-ihmisiä. Ne tuo vähän erilaista, ei niin semmoista jäyhää tähtiläisen tai tavallisen ihmisen elämää, vaan eikä myöskään luonnonhenkimäistä tämmöistä luonnonläheisyyttä välttämättä, mutta enkeli-ihmisillä on semmoinen viattomuus, lapsenomaisuus, kauneus siinä heidän, ja kauneuden taju, ehkä myös oikeuden taju. Se voi olla aika hyvä ja merkittävä asia. Ja oikeuden taju nimenomaan se oikea ja väärä välillä. Heillä on he saattaa olla hyvin sensitiivisiä tai tämmöisiä herkkiä sille oikeuden tajulle. Onko asiat oikein vai väärin vai sanooko joku jotain loukkaavaa toisesta. Ja se on myös hieno asia ja hyvä puoli, se semmoinen sisäinen omatunto, mitä he tuovat tänne maailmaan. Mutta tässä oli muutamia ajatuksia siitä, minkälaista voisi täällä maailmassa elämä olla enkeli-ihmisenä, enkelitaustaisena ihmisenä. Toivottavasti sait tästä jotain hyviä ajatuksia siihen, että minkälainen sä itse olet ja minkälainen se sun oma elämä täällä maapallolla on enkeli-ihmisenä. Kauhean paljon sulle iloa, valoa ja rakkautta.